Terve leijonat taas kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ei ole hetken tullut tänne kanavalle video, mutta niin kuin varmaan tiedättekö, tässä puhunut videoilla, niin mä oon tosissaan muuttanut. Tää on mun uusi työhuone ja tää on vielä pikkusen kesken, joten siinä on mennyt aikaa ja kaikessa muussakin muuttoon liittyvässä, mutta nyt ollaan taas täällä ja video tulee jatkossa taas varmaan aika normitahtia. Ja hei, tänään vuorossa Harmanin video, eli tässä kyseisessä jaksossa niin ilkeät tytöt, jotka ilmestytään TikTok-staroja ehkä, niin pilkkaa äitiä. Ja hei, pistä tähän videoon nyt tykkäys, jos sun mielestä kiusaaminen on väärin, ja lähdetään liikkeelle. Wait, I know this one. Aikamoiset muuvit. Mom, what are you doing? I'm going to TikTok. You're way too old to be doing TikToks. Kuules nyt, tyttö. Ei TikTokissa ole tietääkseni mitään yläikärajaa. Onko se ylipäätään ikäraja? Onko sekin joku K13? Kerro kommentissa, jos tiedät, että mikä on TikTokin ikäraja, koska mä en tiedä. What are you trying to do? Make us his followers? No, honey, I'm sorry. I was just trying to... Embarrass me. That's what you were trying to do. Thanks a lot, Mom. Come on, let's go. Paremmin toi äiti tanssi mun mielestä kuin mitä noi tytöt. Our video only got 3,000 likes on it. I don't get how some people get millions of likes. Yeah, imagine being as famous as Allison Day. Ehkä ne muut saa enemmän tykkäyksiä, koska ne on parempia. Ehkä jos sun äiti olisi niillä videoilla, niille tulisi niitä miljoonia tykkäyksiä. Kannattaa miettiä sitä. I know. That'd be my dream. To be a famous TikToker. Look what I brought! Lemonade! Mom, what on earth are you wearing? You're not a teenager. It's tie-dye, like yours. You don't think it's cute? Maybe if you were half your age. Oh, stop it. Anywho, I was thinking maybe we could all do like a TikTok video together. Loistava idea. Siitä ne tykkäykset tulee. Musta tuntuu oikeesti, joo, tää on näytelty, mutta siis jengi tykkäisi enemmän, jos siellä olisi äiti mukana tanssimassa, joten jos teet TikTokkeja ja sun vanhemmat haluaa niille, niin otan ehkä mukaan, kannattaa miettiä. Se voisi kiinnostaa oikeasti yleisöäkin. I've been learning this new dance, and it goes a little something like this. What? Didn't you hear what I said earlier? You're way too old to be doing TikToks. Kuules, tyttö, hei. Sua ei olisi edes olemassa ilman sun äitiä. Joten nyt ota ihan rauhassa. Älä lonksuta niitä leukoja ihan niin paljon, vaan turpa kiinni ja kuuntele äitiäs. I am not. I hear a lot of moms are on TikTok. I just want to open my own account. And I kind of need you guys to help me with my first video, please. Absolutely not. If people found out I was doing TikToks with my mom, I'd be the laughingstock of school. Okay. Well, maybe we could just watch a movie or go to the mall or something. Kattokaa näitä muitakin tän kavereita. Nekin häpeä jo silmät päästä tota tyttöä, että niinku, et sä nyt tolleen puhu äidilles. Musta tuntuu, että nääkin on enemmän ton äidin puolella. Ne ei ehkä uskalla asettua liikaa tätä tyyppiä vastaan, mutta musta tuntuu, että nekin kelaa parhaillaan, että eikö tuolla mitään käytöstapoja? Ja vastaus on, että ei ole. Take a hint. I don't want you dressing like us. I don't want you hanging out with us. And I surely don't want you making TikToks with us. Please, just leave. I just... Go! And take off that shirt! Finally, I thought she would never leave. Anywho. Okay. Hey, sweetheart, look at this painting. Ooh. Baby. Onko se nyt sit ton äiti? Eli tässä mennään niinku useampi sukupolvi kerralla, vai onko tää sitten kenties jonkun ton kaveriäiti ja ton kaveri samalla? En tiedä. Baby, what's wrong? There's nothing, Mom. On se äiti. Tell me, what is it? I was just trying to do this dance with Desiree and her friends for this app called TikTok. Mm-hmm. You know, my dream was always to dance. But they basically just laughed at me and said I was too old. She's probably right. Mä veikkaan, että tästä tulee kohta semmonen twisti. Että äiti tekee sen TikTok-käyttäjän,
uppaa sinne pari videota ja boom, internet räjähtää, siellä on miljoonat tykkäykset ja sitten tota noin, niin hänen tyttärestä tulee silleen, äiti, tehtäisikö TikTok sittenkin yhdessä, kun en minä saa kuin 2000 tykkäystä. Ja ylipäätään siihen ei sillä ole mitään merkitystä, että kuinka monta tykkäystä sä saat noin niin kuin lähtökohtaisesti, mutta kun ton tytön tyyli iso unelma saa niitä tykkäyksiä, niin sille ne merkkaa kyllä paljon. I don't know what I was thinking. What did you say? Too old. Baby, you are never too old to go after your dreams. Se on just näin. You wouldn't understand, Mom. Sweetheart, look at this painting. It's beautiful, isn't it? Yeah, it is. Kelpaisi kyllä tonnekin taustalle. I didn't learn how to paint till just a few years ago. At 60 years old, I didn't let my age stop me from going after my dream. And so you shouldn't let your age stop you from going after yours. Se on nimenomaankin näin, että varsinkin nykyään, kun koko ajan tyyliin elinodote pitenee pikkuhiljaa, niin kannattaa muistaa, että sä et ole koskaan tyyliin liian vanha toteuttaa sun unelmia. Et moni ihminen tyyli eläkkeelläkin niin toteuttaa omia intohimojaan. Et se ei, sit vasta, kun olet siellä haudassa, niin siinä vaiheessa on ehkä vähän liian myöhäistä, mutta sitä ennen kaikki on mahdollista. You're right. I never thought about it that way. But what is it? Desiree and her friends, they don't want to do a TikTok with me. And I'm too embarrassed to do it by myself. No hei, tossahan meillä on tiimi. I do it with you. Just näin. Äiti ja tytär. Siinä on semmoinen kombo, että tykkäykset on taattu. But aren't you just a little bit too old, Mom, for TikTok? Hetkinen, kuka sä nyt onka liian vanha? Okay. Mm-hmm. Let's do this. Siitä lähtee. Yes, baby, let's do this. The mom creates her TikTok account and records her very first dance. She keeps practicing every day and keeps uploading new dance videos. Before long, the mom starts to get a lot of views. Mitä mä sanoin, siitä tulee isompi TikTok-stara kuin siitä omasta tytöstä, jonka suuri unelma olisi olla nimenomaan se TikTok-tähti. No toisaalta nämä Dharmanin videot on suhteen alta arvattavia, joten toi nyt en ansaitse vielä mitään salapoliisititteliä välttämättä tästä arvauksesta, mutta kuitenkin. She gets to be really popular and begins to get recognized everywhere she goes. And then one day, the mom comes to pick up her daughter from school. I can't believe your mom has so many followers. I know. On her last video, she got over 1 million likes. Oh my god. I can't believe it's you. Look. Can I get a photo? There she is. Sure. My friends are gonna believe this. Thank you. Hey girls. Hey Miss Jackson. Hi Miss Jackson. Nyt se on oikein Miss Jackson tolleen. Aika virallinen titteli periaatteessa, ottaa huomioon, että noi on kuitenkin sen kavereita, tai siis hänen tyttönsä kavereita, mutta kuitenkin, siis en mä ainakaan Suomessa usein kuulostaa vaikka niin kuin Herra Jalonen, vaikka mun iskästi, kun mun kaveri olisi kutsunut sitä sillä nimellä, niin olisi ollut kyllä jännä. Hi, Mom. We've been watching all your videos. Yeah, we can't believe how famous you've become. But I don't understand. I thought you would give up when I told you you were too old to have TikTok. What made you change your mind? Well, I was going to give up. But then a wise person reminded me that you're never too old to go after your dream. Wow, I love that. Me too. Wow, miten inspiroivaa. We were actually wondering if you want to do a TikTok with that. No nyt seura kelpaa. Super awesome. Yeah, it would so boost our followers. Ei. Taas ihan väärä lähestymistapa tähän, että oikein sanotaan ääneenkin se vielä, että seuraajathan siellä vaan on mielessä, että lisää massia, lisää tykkäyksiä, lisää seuraajia. Ei näin. Kuitenkin hänen äitinsä. Niin älkää nyt menkö ne luvut edellä. Sano ei. I have to think about it. No kyllä mä tavallaan ymmärrän, mutta
Okei, mä en tiedä, tuleeko tästä musiikista copyrightit, jos mä pidän tämän, joten voi olla, että mä mykistän tästä ja laitan jonkun muun musiikin. Parhaitenhan näistä vetää toi, tää kaikkein vanhin. Tämä kaveri. Tällä oli semmoset movesit, että ei voi muuta kuin taputtaa ja kuvitteellista hattua nostaa. Hei, kiva olla jälleen kerran takaisin täällä Tuben puolella, tai oh, me tehnyt pelikanavalla videota tässä täältäkin jo, mutta nyt myöskin tälle NS-pääkanavalle, jos näin voi sanoa. Kiitos, että katsoit videoa, ja jos sä tykkäsit, niin hei, tykkää ihmeessä, ja tilappa se kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi ensi video, ja siihen asti se olisi moro.